Taas mennään. Nyt jotenkin tuntuu, että jotenkin mulla menee koko ajan suu tukkoon, kun mä alan puhumaan, mutta kyllä tästä lähtee ihan varmasti tämän vlogi tästä kyllä pyörimään, kun mä alan vaan puhumaan. Tosissaan mä oon tällä hetkellä mun vanhoilla kotikulmilla Patomäessä, Lahdessa, ootan friendien ja Aleksia. Joten mä ajattelin, että mä vedän teille tämmösen pienen vähän vapaamuotoisemman vlogipätkän tähän ja voisin muut ottaa nää harrikolasit pois päästä, koska se on kauhean kiva, että ette näe mun silmiä, koska mun mielestä mun silmät on niin söpön näköiset. Ihan asiasta toiseen. Mä en tiennyt tietääks jengi sitä, että meitsellä on ollut koko ikäni silmälasit. Mä saan 4-vuotiaan silmälasit. Siis tuli ihan näistä aurinkolasista mieleen. 4-vuotiaan sain silmälasit ja mä hankin vasta 2014 loppuvuodesta, olisi ollut marraskuu. Niin silloin mä vasta hankin piilolinssit jokapäiväiseen käyttöön. Mulla on nytkin piilolinssit niinku kuukausilinssit, eli ne on joka päivä mun päässä. Mä en tiedä onko siellä ketään, kellä on silmälaseja. Ihan varmasti joku katsoo tätä videoa, jolla on piilolinssit tai silmälasit päässä. Mut suosittelen käyttämään piilolinssejä, mitkä on kuukausipiilolinssit. Eli sä voit käyttää niitä piilolinssejä joka päivä. Kuukauden välein sun tarvii vaan ne vaihtaa. Totta kai se on henkilökohtaista, että kuivuuks sun silmät. Voit sä käyttää niitä saunas, uimas ihan missä vaan. Mut se on todella kätevä, erittäin kätevä systeemi, koska mä vaihan tyyliin 2 viikon välein. Mä otan vaan piilonin pois mun silmistä, kuukauden välein mä vaihan uudet. Se on niin kätevä. Niin mä oon pelannut lätkääkin junun ihan sikamonta vuotta vaan silleen putkeen. Et mulla on ristikkoja sen alla vaan silmällä. Niin voitte kuvita paljon jengiä, kun mulle päätä kentällä on rillipöllö. Mä vedin aina poikittain sen niskaan, niin kyllä se siitä aina se huutelu loppu. Tää on tosi kivaa tää vlogaaminen, tää on tosi kivaa tää huumori ajaminen, mutta mun huuveri tällä hetkellä vilkuttaa. Ja kohta kun se alkaa piipittämään, ja mä oon niin kaukana sieltä, missä mun pitäisi oikeasti venää mun frendiä, missä mun auto on, että jos se alkaa kot piipittää, niin jakel menee hermot. Tuolta tulee joku mopo paskiäinen. Pöristele väin, paskiäinen. Kattokaa, mun huuveri vilkuttaa, oh my god. Ihan tälleen beet. Siis ihan tälleen BTV, nyt kun tässä on kesä alkanut ja mennyt välillä vähän venynyt nuo nukkumaan menemiset ja rullakiekot on loppunut ja lätkät on loppunut, niin vähän tuntuu, että vähän syönyt iltamyöhällä aina tosi paljon ja urheilukin jopa jäänyt vähemmälle. Tänään mä kävin lenkillä ja kyllä mä vieläkin... Eli pointtona oli tavallaan se, että nytkin on urheilu vähän ehkä jäänyt vähemmälle, mutta se on kesä on vähän tämmöstä. Kuten Linde sanoi just yksi päivä, me ollaan kesämiehiä. Kesällä me syödään itsemme isoiksi ja jumalauta talvella taklataan kaikki vastustajat. Mutta siis tavallaan pointti oli se, että nyt tässä on muutama päivä ollut vähän semmoista. Tavallaan mennyt ihan aamustiltaa, tehnyt jotain näitä videojuttuja tai jotain vastaavia. Niin jotenkin se, milloin sä lähdet lenkille, se on jotenkin pikkasen jäänyt. Koska meikäläinenkin tykkää käydä yössä, tykkää juhlia, tykkää niinku syödä hyvin. Mä tykkään syödä isoja määriä ruokaa, niin on pakko liikkua. Mä en ole mikään musta barbaari, mä en jaksa alkaa lässyttää mistään urheilusta tai liikunnasta, niin mä sanon vielä tähän, että tänään mä kyllä kävin vetää 45 minuuttia juoksua ja se oli aivan taivaallista. Koska mä voin? Nyt tää meitsi huumori alkoi sitten näköjään huutamaan, mutta ei se mitään, mun frendikin tulee tähän ihan just, niin ei se nyt niinkään ole mitään hirveästi väliä. Se fiilis, kun sä oot vaan yksin jossain tien päässä ja sä pystyt huumerille vetää päin roskista. Vain jakejutut. Mut hei, tää nopea vlogi loppuu nyt tähän. Oikeesti mulla ei ole mitään mut sanottavaa teille, kun nähdään loppuviikon videossa. Ai niin, piti muuten siitä sanoa, että loppuviikosta meikäläisen videolle on tulossa jälleen kerran vähän uutta vierasta. Ja tämä uusi vieras saattaa teille olla ennestäänkin tuttu. Mut tähän on mielenkiintoinen vieras. Meillä tulee mielenkiintoiset videot molempien kanaville. Me lähdetään huomenna niitä kuvaamaan tonne vähän toiseen kaupunkiin. Tosi hyvä fiilis siitä. Huomenna itse asiassa aika aikainen lähtö aamulla. Huomisen tulee tosi pitkä, mielenkiintoinen ja mukava päivä varmasti. Mut se oli niin söpösti sanottu huomisesta päivästä, että mä en voi mitään muuta kuin söpösti lopettaa tämän videon sillä, että uskallatko minne katsomaan someja?